en mä tiedä, siinä on, se on jotenkin tehty niin semmosessa niin kuin flowssa se koko albumi, että siinä ei mitään sellaista kikkailua, että oltaisiin koettu plagioida jotain. Mä toivon, että ihmiset, tai että se välittyy ihmisille, että tässä on nyt niin kuin osuttu johonkin hienoon. Mulla on semmoinen fiilis. Se on tosi monitasoinen ja monipuolinen ja freesi. Sanni on musta semmoinen niin kuin rohkea uuden polven suomalaisartisti. Omalta osaltani ja varmasti Henkankin osalta tosi tälleen niin kuin rehellinen. Vaikka se musiikki on suomeksi ja niin kuin suomen kielellä, niin silti tota se jotenkin se musiikillinen kieli ja se harmonia-ajattelu on niin kuin mun mielestä enemmän jostain amerikkalaisesta. Mä oon ihan todella tyytyväinen tähän niin kuin joka kantilta silleen, että omiin tuotantoihin ja Sannin teksteihin ja noihin biiseihin, mitä mulla on tehty yhdessä. En mä en ole ikinä ollut yhdenkään levyn jälkeen näin tyytyväinen niin kuin kaikkiin asioihin, mitä siinä on.